rising, give us the sign. Now let us rise up and oh, rock and roll angels, bring that hard rock, hallelujah. Demons and angels all in one. No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jonttu Velokset. Tervetuloa uuden videon pariin. Tää on joku random videovlogi. Joo. Missä ei oo näin ähäntää. Tai mitä järkeä. Joo. Näin on. Mä ajattelin nyt tehdä muutama video taas lisää. Ja että ehdin kuvaamaan kaikki videot tänään tälle päivälle. Juu. Näin on. Joo. Nyt on maanantai, tänään pitäisi mennä kävelylle, mutta meitsi menee vasta illalla kävelylle. Joo, 8-9 aikaa. Että joo. Näin on. Joo. Näin se vaan on. Meitsi on miettämässä taas maanantaita ja. Viikonloppu meni äkkiä. Näin on. Joo, nyt on maanantai, hyvä maanantai teille kaikille. Äsken tuli vähän pelistriimattu, kukaan ei tullut kommentoimaan, että laitan tykkäyksi, se on ihme. Vaikka oli ja puhelinlivekin ja kameralive ja niin poispäin, mutta ihan sama. En mä muuten eikä olisi lukenut, jos olisi tullut. Koska mun pelikanavan yksi sääntö on, että en lue chattia live-streamin aikana. Tämä teidän pitää vaan hyväksyä. Ei sitten tarvii ihmetellä, miksi jos mä en lue? Miksi mä en lue? Mä luen vaan tällä kanavan live-streamin chattiin. Että joo. Mut joo, se on moro. No niin, nyt on sitten heinäkuu jo vihdoin on heinäkuu taas. Tilaa kanava, like, jakakaa, niin poispäin ja hypettäkää ja joo,
tilaa kanava etenkin. Näin on. Koitetaan saada 20 000 tilaajaa. Se olisi mun unelma. Näin on. Mutta hyvää heinäkuuta. Sommoi.